40-50 vuotta taaksekin päin, niin ei ole näin heikkoa vuotta ollut. Sä vastaat itse koko omaisuudellasi niin kuin joka toiminnasta. Jos menee huonosti asiat, niin multa voidaan jopa viedä talo alta. Mä olen Ville Koivuniemi täältä Tampereen vierestä Viljakkalasta. Tilallinen musta taisi tulla palttiaralla 10 vuotta sitten, kun tehtiin sukupolvenvaihdos. Kohta juhlitaan meikäläisen 30-päivää, että siitä pystyy ikää vähän päättelemään. Mun muistiin ei ole näin surkeeta kevättä ollut, että on jatkuvasti viileitä, vähän lämpiää, sataa. Niin tää on niin kuin tosi vaikea kevät viljalle. Totta kai se myös herättää semmoistakin, että tästä ei tule yhtään mitään. Että niin kuin sä hakkaat rahaa ja aikaa ynnä muuta. Sitten ne menee ihan hukkaan kaikki. Niin kuin tämän kevään tiedoilla, mitä mulla on, niin mä en pysty sanoa, minkämoinen sato meillä on tulossa. Mä olen maa- ja metsätalousyrittäjä. Sekä niin kuin palkkatyökseni mä teen vielä nykyään metallitöitä, CNC-ohjelmointia ja koneistuksia. Jos mietitään maatalouden tuloa ja sitten myös mun palkkatyön tuloa, niin mä saan 75% palkkatulosta niin kuin ulkopuolelta, mitä tilasta. Totta kai sitä miettinyt, että minkämoista elämä olisi vaikka jossakin muualla, että saat sen 8 tuntia muualla palkkatöissä ja loppuaikaan, että ei ole millään mitään merkitystä. Mä en ole kyllä koskaan tainnut katua, että mä oon lähtenyt viljelijäksi. Kuitenkin kun sä oot oppinut tähän hommaan ja sä oot tavallaan kasvanut tähän, niin ei sitä oikeastaan osaa kyllä katuakaan. Mutta tää on elämäntapa, vai voisiko sanoa, että myös ehkä sukurasitekin. Mulle ei ole tarvittu koskaan suoraan isä myöntää sitä, mitä mieltä hän on ollut siitä. Mutta kyllä mulla on hyvin vahva näkemys siitä, että mun isä on ollut tyytyväinen ja myös se, että niin kun on löytynyt jatkaja hänen elämäntyöllensä. Eikä tähän hommaan ei tähän oikeastaan voi lähteä niin kuin mitenkään muuta kuin että tavallaan saa sukutilan tai joutuu ostamaan sen. Että sitä ei vaan saada.
vaan kyllä tämä on niin kuin yrityskauppa tehdään ja lähdetään yrittämään asioita. Ehkä isoimpana asiana on se, että sen jälkeen sä vastaat itse koko omaisuudellasi niin kuin joka toiminnasta. Jos menee huonosti asiat, niin multa voidaan jopa viedä talo alta. Jos nostettaisiin tuottajahintaa, se 5 senttiä, niin mä pystyisin maksamaan velkojani hyvin pois järkevällä aikataululla. Se vaikuttaisi siihen ruisleivähintaan 1 sentin, mutta se 5 senttiä, se vaikuttaisi tosi hirveästi niin kuin mun talouteeni. Periaatteessa mä en tarvitse tukia, että ne voitaisiin vaikka maksaa suoraan kuluttajalle. Mikäli sit mä saisin mun tuotteestani semmoisen hinnan, että mä pärjään sillä, eikä mun hommani ole mulla jatkuvasti tappioista toimintaa. Tämä kesä on ollut niin kuin viljelijän näkökulmasta äärimmäisen haastavaa. Että se, mitä mä oon ehtinyt juttelemaan vanhempien viljelijöiden kanssa niin 40-50 vuotta taaksekin päin, niin ei ole näin heikkoa vuotta ollut. Vesisateet saatiin nyt vasta myöhemmin sitten loppukesästä, joka aiheutti suurta jälkiversontaa nyt viljalla. Satotasot on suurin piirtein 50% tippunut. Totta kai tämä herättää sellaisia mielenkiintoisia tunteita, että muualla hommissa on kyllä paljon helpompaa. Kyllä mä näkisin, että tulevaisuus on vielä kirkas. Toki se vain saattaa jonkin verran suuntaan johonkin muuttua, mutta kumminkin eteenpäin mennään ja nähdään kyllä jatkuvuutta asioilla. Kyllä mä haaveilen, että myös mun yritykselleni löytyy sitten jatkaja. Totta kai sitä toivoo, että jatkaja olisi oma lapsi, tyttö taikka poika.